Näin olemme sitten Helsingin IFK:n täyttymyksen hetkissä. Joukkuehan tosiaan oli 0-2 tappiolla jo näissä pudotuspeleissäkin. Oli samoin numeroina tappiolla myös tässä ottelussa. Siinä ripustettiin maalivahti Hannu Lassilan kaulaan kultainen mitali. Sitten toinen maalivahti Stig Wetzel ja palkinnot jakavat SM-liigan puheenjohtaja Tapani Mattila ja Suomen jääkiekkoliiton puheenjohtaja Matti Ranki. Helsingin IFK:tahan veikattiin syksyllä kauden alkaessa lähes yksimielisesti sarjavaltiaaksi, kun selvisi, että Matti Haakman palaa vanhaan seuraansa ja että joukkue saa toisen kovan luokan NHL-ammattilaisen Pekka Rautakallion puolustukseen. Valkauksia tuli joukkueelle kuitenkin kesken sarjan, mutta lopussa otettaa tiivistyi ja pudotuspeleissä kokeneen yhdistelmän kuntokäyrä on ollut koko ajan nouseva. Miehet olivat jo lähellä lopullista tappiota, mutta erinomainen itseluottamus ja mitään pelkäämätön asenne ovat tuottaneet tulosta. Kun joukkueen lisäksi on unohtanut joskus esiin tulleet sääntöjen vastaiset otteet, ei lopputuloksessa ole ihmettelemistä. Heikki Riihirannalle, Jorma Immoselle ja muille pitkän peliuran miehille, Stig Wetzelille, mestaruus oli oikeastaan ainoa mahdollinen kiihoke. Jorma Rikalan rauhallinen valmentajatyyli on mahdollistanut sen, että Helsingin IFK on nyt käyttänyt tahtonsa ja itseluottamuksensa oikealla tavalla tulokseen vievästi. Ja oikeastaan ensimmäisen kerranhan Helsingin IFK voi katsoa valoisasti myös tulevaisuuteen. Joukkueen A-juniorit ovat erittäin hyviä ja myös Suomen mestareita. Jorma Rikalan ohellahan IFK toisena valmentajana toimi Timo Haapaniemi, joukkueen johtajana Frank Muuperi, huoltajina Teuvo Honkalinna, Veikko Viitanen ja lääkärinä Eero Paheri. Ja siinä nimilista tältä päivältä viidennestä ratkaisevasta loppuottelupelistä. Nämä miehet olivat taistelemassa Helsingin IFK:lle lopullisesti Suomen mestaruutta. Ja siinä saa mitalin joukkueen eteen elävä joukkueenjohtaja Frank Muuperi ja sitten Timo Haapaniemi, toinen valmentaja Jorma Rikala sai siellä mitalin jo aikaisemmin kaulaansa. Ja näin erittäin jännittävä taistelu, urheilullinen loppuun saakka, yritystä täynnä oleva, dramaattisia käänteitä sisältänyt kamppailu Suomen jääkiekkomestaruudesta. Kaudella 1982-83 on päättynyt. Me kaikki jääkiekkoilun ystävät onnittelemme Helsingin IFK:ta ja annamme rehdin tunnustuksen myös hyvin loppuun saakka pelaneille jokereille. Kiitoksia teille kaikille seurasta, näkemiin ja kuulemiin Helsingin jäähallista.